Terve vaan kaikille, mä oon Vilke ja tänään mä näytän, että mikä on paras kalastuspaikka ja paras kalastussetti Pro Pilkki 2. Ja tää mappi on Lokkiluoto ja täältä alhaalta spawnilta, tässä ei nyt näystä, mutta tuutte tänne ylös kunnes löydätte nää saarijärjestelmät. Näkyy täällä kartassa, eli se on suunnilleen tässä kohti. Tuutte tänne, kairaatte tähän kohti reiän. Mutta katsoin iso kaira mieluiten ja sitten kalastusseiteistä, että ottakaa tää perusonki, mikä teillä on aina aloittaessa. Sitten keltainen toukka, tai no sillä ei ole itse asiassa mitään väliä, mutta ei tykkää käyttää sitä. Ja sitten kultainen tää syöttihomma. Täällä tulee oikeasti isoja kaloja. Jopa voi tulla kilon kaloja. Ja sitten toinen hyvä setti on, otatte tämän ison kala, pilkkiongen. Ja tähän laitatte tämän. Kun te olette sen tehnyt, teillä pitää olla tässä mukana tämä syötti. Just tämä. Ja tällä se teillä pitäisi saada kalaa. Ja näin, nyt saadaan joku kala sieltä ylös. Ja se on hyvän kokoinen 589 grammanen ahven. Eli tästä näette, että tää on oikeasti hyvä. Muistakaa ottaa tää isompi kaira. Ja tää setti on hyvä. Ja myös toimii tietenkin tää kultaisella syötöllä tämä setti. Elikkä molemmat on oikein hyviä. Niin saa isoja kaloja. Ja tästä tulee tosi usein kaloja. Ja helposti hyvän kokoisia. Noin 200 grammasta yhteen kiloon yleensä on yleisimmät. Että joo, jos tykkäsit tästä videosta ja haluat lisää vinkkejä Pro Pilkki 2 ja muitakin videoita tästä pelistä, niin pistä tykkäystä videolle ja tilaa kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt. Nähdään ensi videossa.